No niin, tervetuloa tähän FinFoamin webinaariin. Mun nimi on Jussi Jokinen ja tänään meillä on aiheena FinFoam infralevyn käyttö routaeristeenä. Ja tässä on tämän webinaarin sisältö, eli käydään aluksi läpi, että mikä tämä tämmöinen FinFoam infralevy on. Meillä on tullut hiljattain lokakuussa valmistunut tämmöinen uusi suunnitteluohje ja sen taustalle tehty tämmöinen laskentaraportti. Niin nämä on tämän webinaarin tämmöiset pääaiheet. Ja sitten myös lopussa käydään sitten nämä rakenteet, minkälaisia rakenteita sitten tämän uuden suunnitteluohjeen mukaan tehdään tällä FinFoam infralevyllä. Ja vielä yhteenveto sitten aivan lopuksi. Ja meitä on tänään täällä 2 esiintyjää, eli meikäläinen vetää tämä 2 ensimmäistä osioa tuosta ja sitten Rambollilta tuo Antti Kalliainen käy läpi tämän laskentaraportin ja rakenteet, eli Rambollin kanssa on tehty tämä suunnitteluohje yhteistyössä ja sitten mä itse lopuksi käyn läpi tuon yhteenvedon. Tässä on nämä uudet dokumentit, eli suunnitteluohje, ja suunnitteluohje koskee niin kuin routaeristettyjen rullahiihtoratojen kautta ensilumenlatujen ja kevyen liikenteen väyliä. Ja tämä niin kuin kertoo sen, miten ne tulee suunnitella, ja sitten tämän suunnitteluohjeen taustaksi on tehty tämmöinen laskentaraportti. Siellä on analysoitu näiden aikaisemmin tuolla FinFoam infralevyllä toteutettuja routaeristettyjä rakenteita ja tehty pudotuspainolaitemittauksia ja 3 kohteesta, ja niiden perusteella on sitten tehty nämä ohjeet tähän uuteen suunnitteluohjeeseen. Ensiksi käydään läpi tämä FinFoam infralevy, eli mistä on kysymys. Eli tämä on tämmöinen heikosti kantaville ja routiville pohjamaille. Silloin kun sinne tehdään tämmöisiä alhaisen nopeusluokan teitä, niin tämä levy on suunniteltu sinne tämmöiseksi jakavaksi kerrokseksi ja routaeristeeksi. Ja oikeastaan vähän taustaa tähän niin kuin rullahiihtorata ensilumilatun näkökulmaa, että meillä on pitkän aikaa ollut jo sellainen tavoite, että me halutaan varmistaa näitä olosuhteita, että ne olosuhteet on hyvät niin kuin hiihdolle myös tällaisessa muuttuvassa ilmastossa. Ollaan pitkään oltu myös tuon hiihtomaajoukkueen tukijana ja sitä kautta sitten kehitetty näitä yhteistyössä myös heidän kanssa näitä ratkaisuja, ja nyt meillä on sitten tämä uusi suunnitteluohje valmistunut, jonka mukaan sitten voidaan ohjeistaa näiden uusien rullahiihtoratojen kautta ensilumenlatujen perustamisratkaisut sitten tätä FinFoam infralevyä käyttäen. Ja tietysti sen lisäksi, että niin kuin näiden huippuhiihtäjien olosuhteita varmistetaan, niin toki halutaan myös varmistaa tätä hiihdon harrastusmahdollisuutta myös laajemmin sitten kaikille, että päästäisiin tulevaisuudessakin myös mahdollisimman hyvissä olosuhteissa ja mahdollisimman pitkän aikaa harrastamaan tätä hiihtoa. Niin se on ollut meidän tavoite jo pitkän aikaa. Ja tämä infralevy on ytimeltään, se on niin kuin 400 lujuusluokan FinFoam-levyä, eli se on ihan perus FinFoam-levy, mutta se on molemmin puolin tällaisella erikoislaastilla ja lasikuituverkolla pinnotettu levy. Normaali tuommoinen levy koko 600 × 2600, hyötymitat vähän pienemmät johtuen tuosta puolipontatusta rakenteesta, ja paksuutena tätä nyt on ainoastaan tuo 50 milliä, eli sitten jos tarvii paksumpaa eristystä, niin laitetaan sinne tämän levyn alapuolelle sitten normaalia FinFoam-levyä lisäksi. Lujuusominaisuudet on tämän F400-luokan levyn mukaiset. Se, mikä tässä poikkeaa tästä normaalista levystä, on tuo taivutusvetolujuus, eli se on 1200 kilopaskalia. Mutta se normaalilla FinFoam-levyllä on sitten
400 kilopaskalia, eli äkkiä laskien se on 3-kertainen. Ja taivutusjännitystä kun ajattelee, niin mitä ohuempi levy niin sitä niin kuin suurempi se jännitys siellä alapinnassa sitten kasvaa, mutta sitten siellä vaikuttaa myös se, että kuinka paljon siihen levyn päälle tulee sitä rakennetta, eli mitä lähempänä se levy on sitä rakenteen pintaa, niin sitä suurempi taivutusjännitys sinne levyn pohjaan muodostuu. Ja myös sitten se pohjamaa, eli mitä pehmeämpää se pohjamaa on, niin sitä suurempi taivutusjännitys sinne muodostuu. Ja justiin tämä infralevy mahdollistaa sen, että voidaan se levy asentaa sinne lähemmäs sitä pintaa, taikka sitten tehdä se vähän pehmeämmälle pohjamaalle ilman, että sille levylle tulee tämmöistä halkeamariskiä. Varsinkin siellä levyn reuna-alueella nämä taivutusvetojännitykset voi joskus kasvaa niin suureksi, että tuo normaali 400 kilopaskalia ei välttämättä aina riitä. Silloin kun se on hyvin lähelle pintaa asennettu se eriste ja halutaan tehdä se sinne lähelle pintaa. Ja siitä vähän se, mikä tämä infralevy oli ja tämä on, ja nyt mennään sitten tähän suunnitteluohjeeseen seuraavaksi. Eli suunnitteluohjeen sisällysluettelo näkyy tuossa jotakuinkin, ja tässä mä käyn läpi nyt oikeastaan vähän lyhennettynä tätä suunnitteluperusteita ja sitten routamitoitusta, ja sitten Antti jatkaa siitä sitten sen laskentaraportin osilta, ja ne niin kuin viittaa sitten näihin kuormituskestävyysmitoitukseen ja sitten myös näihin rakennetyyppeihin, mitä sitten tuossa lopuksi esitellään. Eli tämä käsittelee sekä näitä rullahiihtoratoja että ensiluvelatuja, mutta myös sitten kevyen liikenteen väyliä myös tämä ohje. Ja jos ihan niin kuin suunnitteluperusteita ajattelee sitä rullahiihtorataa, niin kuin yleensäkin kaikkien kohteiden osalta, niin mietitään sitä käyttäjää, eli tuleeko se nyt sille kuntohiihtäjälle vai kilpahiihtäjälle vai vähän molemmille. Niillä on vähän erilaiset sitten vaatimukset sille radalle. Jos lähdetään sitä radan leveydestä, niin vähintään 4 metriä sen pitäisi olla. Kokemuksen perusteella hyvä olla vähintään tuo 5 metriä. Siinä pystyy latukoneet hyvin kääntymään ja siinä on tarpeeksi tilaa ja vähän ehkä pystytään paremmin ohittamaankin sillä leveydellä jo sitten. Sitten kun tehdään sitä ihan tasasta osuutta, niin hyvä sinne tehdä joku semmoinen leveämpi kenttämäinen osuus, jossa voi harjoitella hiihtotekniikkaa, mutta se sitten toimii samalla myös stadionalueena ja maalialueena sitten mahdollisille kilpailuille. Sitten mikä nyt eniten eroa näillä kuntohiihtäjillä ja kilpahiihtäjillä on tämä pystygeometria. Eli ei nyt ihan tasainen tämän ole hyvä olla, olisi ja sitten ihan kuntohiihtäjääkin, vaan jonkunnäköistä nousua sinne on hyvä tehdä, eli vähintään yksi pidempi niin sanottu hiihdettävä nousu, jonka jyrkkyys olisi luokkaa 5–9%. Sitten jos erityisesti on näitä kilpahiihtäjiä siellä harjoittajia, niin tuo nousu on niille nyt vähän liian helppo, niin pitäisi vähän olla jyrkempää, eli yksi sitten 10–18%, ja tarvittaessa sitten vielä jyrkempikin nousu sitten on hyvä tehdä, että pääsee sitten kunnolla hikeen siinä hiihtäessä sitten nämä ammattihiihtäjätkin. Vaakageometriaan ei ole varsinaisia velvoitteita, mutta siinä pitää ottaa huomioon se, että niissä rullasuksissa ei ole niitä jarruja, eli alamäkiä ei kannata ihan niin kuin kauhean jyrkkiä tehdä, ja varsinkaan jyrkkiä, jossa on hirveä mutka sitten siellä alhaalla, niin sellaisia kannattaa välttää. Eli vähän loivempia alamäkiä ja loivempia mutkia sitten sinne tulisi suunnitella. Radan kallistuksia tietysti voi käyttää siinä sitten apuna, ja siinäkin voi sitten ehkä miettiä, että kilpahiihtäjille voi olla vähän
vaativammat laskut kuin sitten kuntohiihtäjille, mutta siihenkin liittyy tuo viimeinen kohta, turvallisuus, eli sitten näitä radan opasteisiin, varoitusmerkkeihin, niihin kannattaa panostaa, että varoitetaan näistä radan kriittisistä kohdista ja siitä, että mihin suuntaan sitä rataa pitää mennä ja niin edespäin. Mutta tämä tällainen yleiskatsaus tarkemmin löytyy näistä maastohiidon kansainvälisistä kilpailusäännöistä sitten näitä geometriaa ja leveyteen riittäviä asioita, niin tämä oli tämmöinen hyvin lyhyt katsaus tähän asiaan. No sitten se routamitoitus, niin se on oikeastaan tärkeä osa tätä uutta suunnitteluohjetta, eli perustuu näihin kahteen ohjeeseen: tierakenteen suunnittelu, tämä LO 38 vuodelta 2018, ja sitten on tämä RILin 261 routasuojauskirja, ja käytetään tätä sallitun laskennallisen routanousun menetelmää. Eli homma menee noiden järjestyksessä, eli valitaan se mitoittava roudan syvyys sen paikkakunnan kohtaisesti, sitten lasketaan sen käytettävän rakenteen se hiekkaa vastaava paksuus, ja sitten lasketaan sen perusteella taas sitten se routaantuvan alusrakennekerroksen paksuus routaturpoama huomioiden. Lasketaan sitten se rakenteellinen routanousu ja sitten mikä se sallittu laskennallinen routanousu sitten sille rakenteelle on, niin noita verrataan keskenään, ja jos tuo laskennallinen on pienempi tai yhtä suuri kuin tuo sallittu, niin silloin on homma kunnossa, mutta jos ei, niin sitten pitää sitä rakennetta muuttaa toisenlaiseksi. Tätä nyt ei tässä käydä tämän paremmin läpi, eli tässä on tämän vuoden toukokuussa on pidetty tästä asiasta webinaari, jossa tätä on käyty sitten kohta kohdalta tarkemminkin lävissä, ja se löytyy tuolta meidän finfoam.fi kautta webinaarit tai akatemia kautta webinaarit -sivustolta löytyy nämä vanhat webinaarit, niiden tallenteet ja myös ne PDF-tiedostot, niin kannattaa käydä sieltä sitten tutustumasta tähän asiaan tarkemmin. Mutta tämän uuden suunnitteluohjeen mukaan, kun tätä mitoitusta tehdään, niin käytetään näitä sallittuja laskennallisen routanousun arvoja, niin kuin tasalaatuiselle alusrakenteelle on se 70 milliä ja sitten sekalaatuiselle 30 milliä. Nämä on nyt kevyen liikenteen väylien ohjeiden mukaisesti. Sitten jos on kyseessä se rullahiihtorata, niin on katsottu, että näitä voi pikkasen kasvattaa johtuen siitä, että tai silloin kun ne toimii talvella ensilumenlatuna, niin se lumipeite, niin sehän eristää sitten jonkin verran. Niin se on huomioitu tässä ohjeessa sillä lailla, että noita voi sen 20 milliä kasvattaa silloin, kun tämä rata toimii talvella ensilumenlatuna. Niin noilla tiedoilla sitten ruvetaan mitoittamaan sitä routivuutta ja routaeristystä. Sitten tässä on nyt esitetty vertailevat rakenteet, eli vasemmalla on ei-routaeristetty rakenne. Tämä on otettu tämmöinen jotakuinkin tyypillinen rakenne, millä tämmöinen kevyen liikenteen väylä sitten voidaan toteuttaa, jonka rakenteen yhteispaksuus on tuossa sellainen metri ja 14 senttimetriä, eli 1140 millimetriä. Ja tämän uuden ohjeen mukainen vastaava rakenne tai rakenne, millä kevyen liikenteen väylä ohjeistetaan tekemään, on sitten tuossa oikeanpuolimmaisessa laatikossa, ja siinä sen rakenteen kokonaispaksuus on tuollainen 54 senttiä. Ja siellä on eristeenä tämä 5 senttiä paksu Finfoam infralevy, jonka päällä on sitten tuo 30 senttiä kosketta 031 032. Ja kun katsotaan nämä routamitoitukset tässä, niin
tällä vasemmanpuoleisen laatikon rakenteella päästään tuohon laskennalliseen routanousuun 70 milliä tai 68 milliä, eli jos ajatellaan, että se sallittu on se 70 milliä, niin se justiin täyttää sen silloin, kun se routaturpaama on tuo 12%. Mutta jos se routaturpaama, tuossa pitää korjata muuten, routaturpaama on tuo 16%, niin silloin se pohjamaa pitää vielä erikseen käsitellä, että saadaan siitä riittävän tasalaatuinen. Sellainen käsittely joudutaan siinä sitten myös tekemään tarvittaessa. Isommat kivet pois ja niin edespäin. Tuon oikeanpuolimmaisen laatikon routamitoitus menee sitten, kun pohjamaan routaturpaama on tuo 12 tai 16%, niin menee tuohon 18-25 millin luokkaan. Ja kun siellä on se sallittu routanousu on edellisen mukaisesti 30 milliä, niin sekin täyttää sen vaatimuksen sitten tuolta osalta, ja pohjamaata ei tarvitse sen suhteen erikseen käsitellä. Eli rakenne sen 60 senttiä ohuempi sitten, kun tuo ilman routaeristetta toteutettu, ja tuo nyt sitten on kustannustehokasta ja myös hiilijalanjäljen kannalta oikein hyvä vaihtoehto. Ja tämä tosiaan pätee sitten silloin, kun tuo mitoittava roudan syvyys on 1,6 metriä. Eli tuossa liikutaan tuossa Vaasa-Lappeenranta-linjan eteläpuolella tai lounaispuolella, miten se nyt sitten missäkin paikkakunnalla parhaiten menee. Sitten tähän on kerätty nyt tämän ohjeen mukaan suositeltavat rakenteet kevyen liikenteen väylille. Eli lähdetään siitä, että on sekalaatuinen pohjamaa, jonka routaturpaama on se 12-16%, ja silloin se sallittu routanousu on se 30 milliä. Niin tämä on nyt ohjeistetaan nyt sillä tavalla, että nuo ensimmäiset 3 vyöhykettä sitten tuonne 1,6 metriin asti sallitun mitoittavan roudan syvyyden 1,6 metriä asti, niin menee tuolla pelkällä Finnfoam infralevyllä, eli 5 senttiä paksu Finnfoam infralevy. Sitten nuo seuraavat 3 vyöhykettä, niin sinne tulisi alle vielä tuo 3 senttinen normaali Finnfoam-levy, joko tuo 400 lujuusluokka tai 300, eli kumpi sitten katsotaan tuossa tarpeellisemmaksi. Eli tuo infralevyhän on 400 lujuusluokkaa, niin ehkä se on hyvä sitten olla se pohjalevykin se 400 lujuusluokkaa. Joissakin kohteissa voi tietysti olla tuo 300kin siellä ihan riittävä. Sitten kun mennään tuonne Oulu-Kajaani-linjan yläpuolelle, niin siellä sitten olisi tuo pohjalevyn paksuus 5 senttiä, eli yhteensä tulisi 10 senttiä routaeristettä. Ja nämä pikkasen niin kuin menee tuon mitoituksen, ihan tuo mitoitus antaisi mahdollisuuden, että se ei välttämättä tarvitsisi kasvaa ihan noin isoksi tuo pohjalevyn tarve, mutta että kun ajattelee tuota pakkasmäärää, F10 kattelee niitä, niin ja sitten vähän kokemusperäistä tietoa, niin sen takia on tämän ohjeen mukaan ohjeistettu nyt, että näillä ratkaisuilla mentäisiin sitten, eli joko tuo 3 senttinen levy sinne alle tai 5 senttinen sitten vielä pohjoisemmassa tarvitaan, että tehdään sitä rakenteesta sellainen, että se toimii hyvin siellä vaativimmissa ilmastoissa. Hyvä. Onko Antti siellä linjoilla? Joo, morjes vaan kaikille. Kalliaisen Antti Rambollilta, ja käyn läpi nyt vähän tätä laskentaraporttia oikeastaan niin kuin meidän näkökulmasta. 2 asiaa tässä harjoituksessa, eli miten tuommoinen rakenne, missä routaeriste asennetaan suhteellisen lähelle rakenteen pintaa, niin kuinka se kestää kuormituksia, ja sitten toisaalta taas erityisesti näihin rullahiihtoratoihin ja ensilumelatuihin liittyen,
niihin kaikista jyrkimpiin nousuihin, että kuinka se rakenne on sitten stabiili siinä luiskassa, niin näitä kahta ongelmaa me lähdettiin taustalle selvittelemään. Me voidaan mennä Jussi eteenpäin. Ja laskentaprosessi oli tällainen, niin kuin tuossa mainittiin jo, meillä oli kolme koekohdetta, jossa tämän kaltaisia rakenteita oli toteutettu. Tunnettiin rakenteet ja rakennekerrospaksuudet ja niille sitten tuossa alkukesästä tehtiin taipumamittaukset pudotuspainolaitteella ja käytettiin 3 eri kuormitustasoa, jolloin saadaan rakenteen antama vaste erilaisissa kuormituksissa. Sen jälkeen tehtiin niille PPL-mittauksille tulosten takaisinlaskenta, missä määritetään rakennekerroksille jäykkyysmoduulit. Ja käytännön harjoituksenahan tämä tapahtuu siten, että sitä mitattua taipumasuppilua ja sen taipuma-arvoja niin laskennallisesti pyritään replikoimaan ja minimoimaan virhettä sit siihen mitattuun arvoon ja laskennallisesti saadaan sitten niille eri rakennekerroksille jäykkyysmoduulit ja sen jälkeen kun meillä on ne määriteltynä, niin on analysoitu noita rakenteita, eli takaisinlaskentatuloksia hyödynnetään rakennemalleissa ja määritetään rakenteisiin toteutuvat rasitukset ja sen jälkeen on hyödynnetty sitten vielä väsymismalleja rakenteiden kestojen arvioimiseksi. Koekohteet on tälle kalvolle laitettu, eli Jyväskylään on toteutettu tuommoinen rullahiihtorata, jossa kantavan kerroksen paksuus on ollut hyvin ohut, 100–200 milliin. Sen alla sitten FinFoam infralevy ja tasaus hiekka. Ja sitten kaksi kevyen liikenteen väylää Porissa ja Salossa. Porin kohde toteutettu jo reilu 10 vuotta sitten ja Salossa tuore rakenne. Saatiin nyt erityisesti eroja tuohon routaeristeen paksuuteen ja suhteellisen pieniä, mutta riittävän merkittäviä eroja tuohon kantavan kerroksen murskeen paksuuteen, mikä siinä rautalevyn päällä on. Ja pieniä eroavaisuuksia on myöskin sitten päällysteen paksuudessa. Ja mittaukset tehtiin kohteissa. Dataa oli aina semmoinen noin vähintään 30 pistettä per kohde käytössä. Ja tuossa vieressä nyt on esitetty Jyväskylästä keskimääräinen taipumasuppilo ja tästä nyt heti nähdään, että se rautalevy vaikuttaa tähän meidän taipumasuppilon muotoon, eli me ollaan hyvin jyrkässä taipumasuppilassa tuossa välillä 300 milliä viiva 600 tai 450 milliä ja se hivenen tekee tuommoista koukeroa tuossa, mikä kertoo siitä, että se rautalevy siellä kuormituksen alla kokoon puristuu ja sen takia ohjeistuksessa ei oteta millään tavalla kantaa siltä rakenteelta saavutettuun kantavuusarvoon, koska se ei ole niin kuin relevantti tämän ongelman ratkaisun kannalta. Mutta tuohon nyt on koottu sitten ne kokonaisjäykkyydet tai kantavuusarvot, mitä sieltä rakenteesta on saatu, minimi-maksimi. Siihen toki vaikuttaa sitten myöskin Pohjanmaa hyvin paljon, eli Salon ja Porin kohteet on niin kuin aika pehmeillä pohjilla pääosin, ja Jyväskylä taas sitten kantavammalla alustalla, niin sen takia siellä toi minimiarvo on huomattavan paljon korkeampi niin kuin kantavuusarvona.
mennään eteenpäin. Tämän näköisiä tuloksia sieltä sitten alkoi tulemaan, ja kun takaisinlaskentaa tehtiin, niin huomattiin, että tuon kantavan kerroksen moduuliarvot jää johtuen siitä routalevyn kokoon puristumisesta verrattain alhaisiksi, ja jotta saatiin sitten käytettyä kaikkea dataa, eli pienennettyä sitä takaisinlaskennan virhettä, niin noilla yleisesti käytetyillä korkeimmilla kuormitustasoilla niin sitten yhdistettiin se routaeristeen ja kantavan kerros ikään kuin yhdeksi kerrokseksi, ja noista nyt nähdään sitten, että toi alkaa toi routaeristeen alapuolinen maailma, niin sinne tulee huomattavan vähän jo taipumaa riippumatta pohjamaasta, mikä sitten kertoo siitä, että se routalevyn taivutusvetolujuus ottaa kyllä sen kuorman vastaan. Ja jos katsotaan sitten tuossa oikealla on noita rakenteessa toteutuvia rasituksia, niin suuriahan ne ovat, mutta erityisesti FinFoamiin kohdistuva pystyjännitys tuolla, niin ollaan sille 400 levylle pitkäaikaisen tai lyhytaikaisen puristuslujuuden kannalta, niin ollaan turvallisella puolella, ja taas kantavalle kerrokselle niin yleisesti semmoiselle vaurioherkkyydelle tierakenteissa, kun on paljon raskasta liikennettä, niin käytetään tuommoista 400 kilopascalia pystyjännityksen arvona, jolloin se rakenteen niin kuin vaurioitumisriski kasvaa, mutta sellaista liikennettähän meillä näillä väylillä ei ole. Ja vastaavasti myöskin noin asfaltin alapinnan venymät on niin kuin kohtuullisen suuria, mutta huomioidaan taas, että tuossa se vertailu on tehty niin tuohon 50 kilonewtonin kuormaan, joka vastaa niin kuin 10 tonnin raskaan liikenteen standardiakselia, joita siis käytännössä ei niin kuin näillä väylillä liiku. Voidaan mennä eteenpäin. Ja sitten käytettiin suomalaisia 90-luvulta peräisin olevia väsymysmalleja, jotka nyt uusin julkaisu, missä niitä on käsitelty, niin on vuodelta 2005. Ja laskennat on tehty 10 tonnin standardiakselille, ja sitten verrattiin vielä 6 tonnin akselipainoon, koska se voisi olla sellainen tyypillinen, mitä näille rakenteille saattaisi sulana kautena kohdistua, erityisesti tuossa niin kuin kevyen liikenteen väylän tapauksessa. Jos ajatellaan, että siellä joku harjakone joskus liikkuisi, niin se voisi olla vaikka 12 tonnin pyöräkone tai vastaava. Näihin kuormituskertalukuihin, mitä tuossa oikealla on esitetty, koska ajatuksena oli niin kuin tuoda esiin sitä että mikä vaikutus sillä niin kuin rakenteen jäätymisellä on siihen kuormituskestävyyteen, eli varsinkin silloin, kun sitä ensilumelatua rakennetaan, niin silloin se kohtaa suurimmat rasitukset, mutta koska olemme routaeristäneet sen, niin routaeristeen yläpuolinen materiaali on silloin jäätynyt, kun siinä ehkä ajetaan niillä, onpa sitten rekka tai traktori tai millä ikinä lunta kuljetetaankaan sitten levitettäväksi. Ja sen lisäksi sitten vielä mallinnettiin sitä routalevyn kestävyyttä, eli tehtiin tuommoinen yhden FinFoam-levyn kokoinen laskentamalli, millä saatiin sitten määritettyä levyn keskelle kohdistuva voimaresultantti, eli
sama periaate, mitä Jussi jo esitteli siinä kun puhui taivutusvetolujuudesta, eli ikään kuin se yksittäinen levy on silloin kantaa tismalleen niiltä reunoiltaan ja siihen kohdistuu silloin siihen levyn keskikohtaan suurin mahdollinen taivutusjännityskin. Ja voimaresultantin avulla on sitten laskettu sinne levyn pohjaan kohdistuva vetojännitys levyn keskellä ja reunassa. Ja näistäkin nähdään että levyn reuna-alueet saattaa muodostua kriittisiksi, joka sitten osaltaan perustelee tämän FinFoamin infralevyn käyttöä tämän tyyppisissä rakenteissa. Ja siitä syystä myöskin sitten tuossa suunnitteluohjeessa on ohjeistettu tuo levyjen ladonta tuohon suuntaan, että pitkä sivu radan pituussuuntaan, koska silloin on epätodennäköisempää, että se suurin liikennekuorma osuisi levyn reuna-alueelle useamman levyn pituussuunnassa niin kuin keskikohdassa samanaikaisesti, jolloin niin kuin ollaan turvallisella puolella senkin suhteen. Voidaan mennä eteenpäin. Ja toisena harjoituksena sitten tarkasteltiin tätä rakenteen stabiliteettia, eli kuinka jyrkkiä luiskia voimme asentaa tämän tyyppisiä rakenteita, jotta ne rakenteet pysyvät, eivätkä niin kuin materiaalit lähde toistensa suhteen liukumaan. Siihen on käytetty menetelmänä laboratoriossa tehtyjä rasialeikkauskokeita. Ja laskentaraportissa ollaan käytetty referenssinä Vöyrin rullahiihtorataa, jossa niin kuin radan pituuskaltevuus on suurimmillaan noin 1/3, eli 31,5%. Ja testejä on sitten tehty pelkälle kalliomurskeelle sitten siten, että toisella puolella on ollut tämä FinFoamin infralevy ja toisella puolella kalliomurske, verrattu sitä sitten tavanomaisen FinFoam XPS-levyn ja kalliomurskeen keskinäiseen liukumiseen ja sitten vielä kahta erityyppistä FinFoamia pelkästään laitettu tuonne kokeeseen ja katsottu, että liukuvatko ne toistensa suhteen miten. Ja tarkasteltiin rakenteita, missä päällysrakenteen paksuus eristelevyn päällä on joko 20 tai 30 senttiä ja herkkyystarkastelu tehty sitten vielä tuolle murskeen kiitkakulmalle ja käytetty verrattain konservatiivisia arvoja murskeen kitkakulmalle muutoinkin, jotta nyt ollaan varmalla puolella, että ne rakenteet sitten myöskin jyrkemmissä luiskissa pysyvät. Ja ensimmäisessä tarkastelussa laskettiin tilanne, missä ei ole työkonekuormaa ja luiskan alaosassa on vielä luiskaa tukeva niin sanottu passiivikiila ja toisessa tapauksessa on tarkasteltu sitten luiskaa ylöspäin lunta kuljettava kuorma-auto ja sitä passiivikiilan vaikutusta ei ole huomioitu ja silloin kun ei ole kuormaa, niin stabiliteetti on ollut tuommoista 1,6 ja toki niin kuin sitten, jos se liikennekuorma siihen laitetaan, niin stabiliteetti alenee pitkässä luiskassa jonkin verran, mutta kuinka paljon näillä sitten ajetaan jyrkkiä mäkiä ylös vai totuus taitaa ennemmin olla se, että siihen mäen alaosaan kerätään sitä lunta ja siitä sitten latukoneella tehdään se latu ylöspäin, mutta joka tapauksessa niin rakenteiden pitäisi kestää myös sellaisia tapauksia, jos mäkeä ajetaan ylös kuorma-autolla. No sitten katsotaan
vielä nämä rakenteet, minkälaisiin ollaan päädytty, ja tosiaan tämä ongelma vielä tässä nyt kootusti, eli huomioiden radan käyttötarkoitus, halutaan muuttaa se rata mahdollisimman aikaisin ensilumen laduksi, jolloin halutaan tuo routaeriste tuoda mahdollisimman lähelle rakenteen pintaa, jotta maasta tuleva lämpö ei sitten sulata sitä pientä pakkasmäärää, mitä aletaan sitten loppusyksystä saamaan. Ja sitten pituuskaltevuudeltaan sellaisia ratkaisuja suunnitellaan, mitkä sitten kestää myöskin ne niin kuin kilpahiihtotarkoituksiin tehdyt radan osat. Yleensähän ne kohtuullisen lyhyitä ovat. Perusratkaisu pituuskaltevuuksille, kun se on alle 15%, niin käytetään ihan normaalia 4 sentin AB11 päällystettä, jonka alle tulee 150 milliä minimissään sitten kantavan kerroksen materiaalia ja sen alle Finfoam infralevy routamitoituksesta riippuen, joko se pelkästään tai sitten se lisäeristyksellinen. Ja sitten myöskin tämän rakenteen pitkäaikaistoimivuuden ja stabiiliuden varmistamiseksi niin ollaan hivenen kasvatettu tuohon routalevyn alapuolelle tulevan kerroksen paksuutta, eli 15 senttiin, ja sinne on sitten laitettu materiaaliksi salao ja sora sen takia, että sinne sitten luonnollisista maankaltevuuksista mahdollisesti joutuva vesi niin myöskin poistuu sieltä rakenteesta sitten mahdollisimman nopeasti. Ja sitten niihin jyrkkiin mäkiin pituuskaltevuudeltaan yli 15%, niin ratkaisu on käytännössä muutoin sama, mutta kantavan kerroksen paksuus kasvaa 10 senttiä eli 25 senttiin, ja sitten jotta saadaan laadukas rullahiihtorata aikaan, niin muutetaan päällystettä siten, että ensin siihen levitetään tasausmassaa parin sentin kerros sen takia, että sen jälkeen kun saadaan sidottu alusta aikaiseksi, niin pystytään myöskin hallitsemaan sitten levittimen perää ja laitetaan siihen samanlainen 4 sentin laatta, eli ei vaihdeta sitten sen pintalaatan paksuutta, että sitä ei tarvii noissa pituuskaltevuuden muutoskohdissa sitten muuttaa tarpeettomasti niitä perän asetuksia, mutta se, että saadaan pidettyä se levitystyö hallussa myöskin noissa jyrkissä kohdissa. Toki siinä on sitten työteknisiä asioita, mitä päällystäjä varmasti joutuu näissä kaikista jyrkimmissä miettimään, että miten saadaan varmasti sitten se levitin liikkumaan myöskin ylämäkeen. Ja kevyen liikenteen väylien osalta niin kuormitus nyt ei hirveästi poikkea näistä rullahiihtoradoista. Talvikunnossapitoa varmasti on enemmän, mutta rakenteen pintaosa on silloin jäässä, niin varmasti silloin se kestää myöskin kuormitusta. Tokihan niin kuin tänä päivänä niin Suomessa on niin kuin infraryllissä kirjauksia, minkälainen rakenne routaeristeen päälle pitäisi tehdä, ja se on 70 senttiä tällä erää. Katsottiin vähän kansainvälisiä vertailuja muista Pohjoismaista, niin Ruotsissa suositus on 0,5 metriä ja Norjassa 300 milliä. Ja referenssinä käytettyyn Porin kevyen liikenteen väylään, missä päällysrakenteen paksuus oli sen noin 25 senttiä, mistä ei ole tullut palautetta, jonka mukaan se väylä olisi ollut ongelmallinen
mustan jään muodostumisen kannalta, niin ollaan päädytty sitten tähän ratkaisuun. Ja tuossa nyt vielä tämä vaatimuskirjaukset, mitä tierakenteelle on asetettu, mutta työmaaliikenne sallitaan tuolle 300 millin peitepaksuudelle, niin tuskin sen suurempaa kuormitusta sille väylälle on niin kuin oletettavissa sitten myöskään käytön aikana. Ja RYL ei tällä erää erottele mitään solumuovieristeitä. Siinä ehkä olisi niin kuin päivitystyön paikkaa sen suhteen, että huomioitaisiin myöskin se eristeen lujuus, jotta pystytään tekemään rakenteita tehokkaammin. Ja toki niin, että nyt tässä esitetyllä rakenteella niin joissain olosuhteissa kuuraliukkaus saattaa vaikuttaa siihen rakenteen soveltuvuuteen, mutta toisaalta sitten talvikunnossapito on niin kuin kehittynyt, mennyt eteenpäin myös tämän tyyppisillä väylillä. Eli siellä on niin kuin hyvinkin korkealuokkaisia pyöräilypaanoja pyritään ainakin joissain kaupungeissa ylläpitämään ympäri vuoden. Joten sitä kuuraliukkautta myöskin poistetaan tänä päivänä ehkä tehokkaammin kuin sillä hetkellä, kun nämä yleisten laatuvaatimusten tekstit on mun ymmärtääkseni kirjoitettu. Hyvä, kiitos Antti. Ja mä vedän tässä lopuksi nyt tämän yhteenvedon tästä webinaarista, eli muutama pääpointti nyt tässä, mitä käytiin lävitse, eli infralevy, se voidaan asentaa lähelle tätä rakenteen pintaa, ja johtuen just siitä, että sen taivutusvetolujuus on selvästi suurempi kuin normaalilla pinfoam-eristeellä. Ja tämä meidän uusi suunnitteluohje esittää nämä routaristysratkaisut ja toteutustavat sitten rullahiihtoradoille, ensilumeladuille ja sitten myös kevyen liikenteen väylillä. Ja routaristettynä tämä rakenne voidaan tehdä yli puolet ohuemmalla rakennekerroksella. Rullahiihtoradassa ensilumeladussa se eristeen päällä on murskekerros 150 milliä ja siinä sitten 4-senttinen asfaltti ja sitten taas kevyen liikenteen väylällä on sitten murskekerroksen paksuus hieman paksumpi, eli 300 milliä ja sama 4-senttinen asfaltti. Ja sitten eristyspaksuuksiin liittyen, niin Etelä-Suomen olosuhteissa se 5-senttinen infralevy riittää. Sitten kun mennään tuonne Keski-Suomeen, niin laitetaan 3-senttinen pinfoam-levy vielä lisäksi sinne infralevyn alapuolelle ja Pohjois-Suomessa sitten 5-senttinen levy sinne alapuolelle, yhteensä 10 senttiä eristettä. Ja meillä löytyy nyt nettisivulta tätä aineistoa, mitä käytiin tässä webinaarissa lävitse, eli urheilupaikat, käyttökohteet kautta urheilupaikat, niin sieltä löytyy sitten tämä rullahiihtorajat ja ensilmäladut, niin siellä on vähän tekstiä ja löytyy tämä suunnitteluohje, löytyy rakennetyypit PDF-nä ja DVG-nä ja sitten routamitoitustaulukko on myös siellä ja tarkoitus täydentää sitä sivustoa vielä pikkuhiljaa muillakin materiaaleilla ja myös sitten tämä kevyen liikenteen väyläosuus päivittää sinne meidän sivustoille myös sitten tässä lähiaikoina. Hyvä, ei mitään. Hei, kiitos kovasti, että olitte kuuntelemassa ja oikein hyvää päivänjatkoa kaikille. Ja tervetuloa sitten taas seuraaviin webinaareihin. Kiitoksia.